Teetero viimeinen heitto, noin, se nousee taivaan tuoliin, Rene korkeana Kaarena, ja Vada rivittävä pitkälle! Keep it clean and keep it real. Keep it clean and keep it real. Keep it clean, keep it real. So keep it clean and keep it real. Keep it clean and keep it real. Vain muutama sana, mutta paljon asiaa. Dopingin käyttö on turhaa ja vaarallista. Samaa mieltä ovat kaikki suomalaiset huippu-urheilijat. Yksi urheilumaailman valloittavimpia persoonia on taitoluistelija Kiira Korpi. Mä en ikinä suostuisi käyttämään dopingia, koska se ei vaan kuulu urheiluun ja jotenkin mun mielestä siinä menee se urheilun raja, että jotenkin se idea häviää siitä, koska mun mielestä urheilun pitäisi olla sellaista rehtiä ja reilua kilpailua, että kenellä on parhaat taidot ja kuka pystyy parhaaseen suoritukseen, eikä sitten niin, että kenellä on parhaat lääkkeet. Dopingaineet aiheuttavat käyttäjänsä kehoon pysyviä ja vakaviakin muutoksia. Kiellettyjen aineiden käytöstä seuraa myös henkisiä ongelmia, masennusta ja pelkotiloja. Taitoluistelijana menestyäksesi et tarvitse epärehellisiä menetelmiä. Harjoittelemalla pääset huipulle. Sitten jos tai kun mä toivottavasti saan lapsia, niin mun mielestä olisi hienoa, että voin kertoa ihan rehellisesti ja olla ylpeä siitä urasta ja siitä, että olen ollut puhdas urheilija. Että en osaa kuvitella sellaista tilannetta, että olisin käyttänyt dopingia ja sitten joutuisin selittämään sitä omille lapsille, että se olisi aika kamalaa, että mun mielestä on tärkeää olla hyvänä esimerkkinä sitten heillekin toivottavasti. Jääkiekko on kova laji. Kaukalossa otetaan miehestä mittaa. Parhaat etenevät maajoukkueisiin ja maailman suurimpiin liigoihin. Kaiken sen voi tehdä puhtaasti ja tyylikkäästi. Inhottaa katsoa sellaista, kun jotkut niin sanotut ääliöt pilaa lajin mainetta sun muuta, mutta mä uskon, että urheilu on sen verran vahva juttu, että me tullaan vielä voittaa. No kyllä siinä varmaan semmoinen niin mahdollisuus aina olemassa, että pahimmaksi tapauksessa niin tämmöinen pelaaja saattaa jäädä niin joukkueen ulkopuolelle. Siinä tulee varmaan jonkunnäköinen pelikielto, voi tulla pari vuotta, et pääse enää samaan joukkueeseen takaisin. Ja muutenkin esimerkiksi jääkiekossa niin koko yhteisö saattaa tavallaan hylätä ja miten ajattelee suuri yleisö, miten ajattelee lehdistö, niin kyllä se hyvin tyrmäävä usein se suhtautuminen noihin asioihin on, vaikka sitten ehkä se oma joukkue yrittäisikin sen ymmärtää sitä asiaa ja vähän auttaa, mutta että kyllä se jos tämmöisten aineiden käyttämistä edes harkitsee, niin kyllä se pitää vain tiedostaa se, että mitkä riskit siinä on olemassa ja yksi riski on se, että urheiluura loppuu siihen yhtäkkiä. Keep it clean and keep it real. No tälle tasolle, mitä itse on saavuttanut tai mitä yleensä päätään, niin kun puhutaan huippu-urheilusta, niin tosiaan mun mielestä voi täysin hyvin saavuttaa ilman aineita ja pitääkin saavuttaa. Että monet urheilijat ja suuri osa on niitä tekniikkalajeja ja tekniikka opetetaan pienenä ja mun mielestä muun muassa omassa lajissa jääkiekossa niin se on kaiken perusta ja lihakset yleensä jyllää siinä. Että kaikki tekniikka ja lajiin liittyvä jutut, niin mun mielestä ihan turhaa sotkea mitään dopingia siihen sitten mukaan. Et puhtaalla voi pärjätä. No jos jääkiekossa tämmöisiä doping-tapauksia tai vastaavaa tulisi, niin olisi ihan selvää, että siitä tulisi ihan hullun mylly. Ja niin kuin puhuin aikaisemminkin tossa, niin todellakin pilaisi lajin mainetta ja hienon lajin mainetta. Tommoset niin kuin tavallaan hölmöt tapaukset, niin aina vie laji taaksepäin ja sitä urheilu sanomaa taaksepäin, että kyllähän se olisi niin kuin iso juttu ja saman tien pitäisi kitkeä tollaset ja niin kuin kovalla kädellä tietenkin rangasta. Keep it clean and keep it real. Koripallo on yksi maailman suurimpia lajeja. Myös suomalaiset ovat viime vuosina näyttäneet menestymistään ulkomailla. Hanno Möttölä raivasi tiensä NBA:han ja Teemu Rannikko taituroi Euroopassa. Myös maajoukkuevalmentaja Henrik Detmanin sanoilla on painoarvoa koripallokentillä.
Kyllä me jotenkin ollaan kartalla, kun Henkkakin painotti näitä asioita. Puhtain keinoin tulee parhaat pelaajat. Tai mitä Teemu? Näinhän se on. Keep it clean and keep it real. Möttölä haastaa hyvin tilanteessa ja hakee tehokkaasti heittopaikan siinä ja kakkonen sisällä. Rannikko empi hieman, mutta miksi empiä, koska kerran löysi sen väylän, niin toinen kolmonen heti perään. Sitten joskus kun mä lopetan pelaamisen ja pistän kengät naulaan, niin mä en halua olla huolissani mun terveydestä sen takia, että mä olisin ottanut jotain kiellettyjä aineita. Huippukoripalloilijaksi pääsee vain kovalla työllä ja kärsivällisyydellä, eikä millään kielletyllä aineella. Keep it clean and keep it real. Keep it clean and keep it real. Jenkkifutis on laji, joka vaatii nopeutta, älyä ja voimaa. Futiksessa menestyminen on mulle henkilökohtaisesti tärkeä asia, mutta vielä tärkeämpää on tietää, että se menestys on tullut oman kovan harjoittelun ja työn tuloksena. Keep it clean and keep it real. Doping vahingoittaa elimistösi ja tuhoaa ajatusmaailmasi. Et tarvitse dopingia. Harjoittele kovaa, niin saat pysyviä tuloksia. Huijaaminen ei kannata. Keep it clean and keep it real. Valinnat puhtaan urheilun puolesta pitää tehdä jo varhaisessa vaiheessa. Kannustusta ja jopa painostusta saattaa tulla joskus yllättäviltäkin taholta. Silloin kannattaa pitää oma mieli kirkkaana. Mä aloittelen just mun uraa ja mä tiedän, että huipulle on pitkä matka, mutta mä oon valmis tekemään paljon töitä sen eteen. Mä haluan olla ylpeä vanhempana mun saavutuksista, mutta miten mä voin olla ylpeä, jos mä oon käyttänyt jotain dopingia ja mä tiedän, että mä oon huijannut. Keep it clean and keep it real. Antti Kasvio ja Jani Sievinen uivat Suomen maailmankartalle 90-luvulla. Viime vuosina hurjan jälkeen altaassa on tehnyt Hanna-Maria Seppälä. Valmentajaäitinsä Mirjamin johdolla Hanna-Mariasta on kehittynyt huikea kilpailija, joka on parhaimmillaan tiukoissa tilanteissa. Kannattaa aina katsoa, mihin sukeltaa. Kisaaminen on aina ollut mulle jännittävä ja sellainen, mitä mä oon aina rakastanut, mutta ei ole aina helppoa elää niiden paineiden kanssa, joka tulee hyvin menneistä treeneistä ja sitten hyvin menneistä kisoista. Mutta ei ole parempaa fiilistä kuin voittaminen ja tietäminen, että se on tullut kovalla työllä ja treenillä, sillä puhtaalla lahjakkuudella, eikä sillä, että on pistänyt jotain aineita tonne suoneen, että miten siitä voisi sitten ottaa sen puhtaan arvostuksen itselle siitä, että olisi tehnyt kovaa työtä, jos on myös sitten pistänyt sinne suoneen jotain ylimääräistä. Jos olet nuori menestyvä urheilija, haluaisit olla vielä ehkä vähän parempi. Silloin voi helposti olla mieleen, että kielletystä aineesta saattaisi olla apua. Siinä kuitenkin erehdyt. Sillä vaarantaisit terveytesi, etkä koskaan voisi kunnioittaa sitä suoritusta, minkä olet tehnyt, etkä itseäsi. Urheilu on paljon kaikkea muuta, voitto millä hinnalla tahansa. Keep it clean, keep it real. Jalkapallo on Suomen harrastetuin laji. Parhaat suomalaiset ovat suuria maailmantähtiä. Suomi hakee vimmatusti sitä arvokisapaikkaa lopputurnauksesta, mutta ei keinolla millä hyvänsä. If you think that taking a banned substance is going to make you a winner in sports, then you're wrong. It's going to hurt you physically, it's going to hurt you mentally, and it's going to turn you into a cheat. There is no place in sports for people who cheat. What will get you to the top is talent, hard work and lots of practice. So keep it clean and keep it real. Minulle terve keho tarkoittaa syödä hyvin, levätä tarpeeksi, harjoitella kovin. Ei mitään ylimääräistä ainetta kropalle. Jos edes ajattelet ottaa kiellettyjä aineita, silloin et ajattele oman kropan hyvinvointia. Silloin ajattelet vain huijaamista. Keep it clean and keep it real. Dopingin avulla voit saada aikaan satunnaisia parannuksia, mutta tiedätkö varmasti? Riski! Sydänlihas tilttaa, ja kun sydän ei enää toimi, niin tuloksen tietää.
mieti ennen kuin hölmöilet. Mutta tavallisin urheilussa käytettävä doping-aine on niin sanottu hormonivalmiste. Näiden anabolisten steroidien eli hormonien tarkoituksena on rakentaa lihasmassaa. Sitä voidaan rakentaa ulkonäön vuoksi tai jotta urheilusuorituksessa saatavaa voimaa löytyisi enemmän kuin mitä ehkä perinteisillä keinoilla muuten siinä ajassa olisi mahdollista. Ongelma on se, että tietysti nämä ovat vastoin urheilun etiikkaa ja reilua peliä ja sitä, että kaikki olisivat samalla viivalla niin kuin urheilun perusperiaate kuuluu. Mutta myös lääketieteellisesti näihin anabolisiin steroideihin, testosteronin miessukupuolihormoneihin liittyy paljon riskitekijöitä. Joskus perustellaan dopingin käyttöä sillä, että se voisi olla turvallista valvonnassa tai tarkkojen ohjeiden avulla, jotka on vaikka saatu kerättyä netistä. Siellähän löytyy tietoa vaikka kuinka. Mutta valitettavasti ei ole olemassa turvallista dopingaineiden käyttöä, koska mahdolliset sivuvaikutusriskit ovat täysin yksilöllisiä. Sama pieni annos, joka toiselle saattaa olla aiheuttamatta mitään ihmeempiä ja vakavampia sivuvaikutuksia, voi jollakulla toisella henkilöllä aiheuttaakin äärimmäisen vakavia sivuvaikutuksia. Tämän vuoksi turvallista dopingaineiden käyttöä ei ole. Pelaa puhtaasti ja reilusti. Keep it clean and keep it real. Lasten ja nuorten dopingaineiden käyttöön saattaa liittyä aivan erityisiä riskejä. Eli kasvuvaiheessa, jos käyttää anabolisia steroideja, saattaa käydä niin, että elimistö tulkitsee siten, että hormoniaineenvaihdunta on niin kehittynyt, että kasvua ei enää tarvita ja kasvu loppuu. Ja kun kasvu on tällä tavalla lääkkeellä saatu loppumaan, se ei enää palaudu, eli henkilö, joka on hormonien avulla kasvunsa lopettanut, ei enää myöhemmin kasva, vaikka aineiden käyttö lopetettaisiinkin. Dopingilla siis saastutat omaa kehoasi ja koko loppuelämäsi terveys voi vaarantua. Kaverisuhteet voivat kärsiä ja vaikutukset voivat ulottua laajemmalle kuin ikinä arvaakaan. Vaan jos jää kiinni, niin siitä kärsii sitten koko porukka, jos on joukkueurheilusta vaikka kysymys. Saattaa käydä niinkin, että liitto menettää valtion avustuksia ja joka tapauksessa koko porukan maine siitä kärsii. Ei ole mitään järkeä siinä, että ottaa tietoisesti riskin, ei vain sen henkilökohtaisen kasvomenetyksen kannalta, vaan sen koko porukan, koko joukkueen, kaikkien kavereiden kannalta. Se on törkeä temppu, jos näin tekee. Kiinni jäämisen riski on kaikissa rikoksissa kuitenkin se suurin pelätin, ainakin pitäisi olla. Ja se, joka käyttää kiellettyjä aineita, jää taatusti kiinni ennemmin tai myöhemmin. Keep it clean and keep it real. Voimaa voi rakentaa puhtaasti. Kun se sovelletaan sujuvasti taitoon ja tekniikkaan, tulos voi olla häikäisevä. Siitä yksi parhaimmista esimerkkeistä on keihäänheiton maailmanmestari Tero Pitkämäki. Tero Pitkämäki, 24-vuotias suomalainen, ottaa maailmanmestaruuden, siitä lähtee Tero viimeinen heitto. Noin se nousee taivaan tuoliin, menee korkeana kaarena ja panee rivittävän pitkälle. Yli 90 metrin. Minulle eikä kellekään muulle ole oikoteitä, että kaikki pitää tehdä kovan työn kautta. Olen myös nähnyt tapauksia, kun urheilija jää kiinni ja mitä hänelle tapahtuu kiinni jäämisen jälkeen. Ja se ei ole minun tie eikä oikeastaan kenenkään muun keihäänheittäjän tie huipulle. On tosi hieno tunne voittaa ja tehdä se puhtaasti, että se tuntuu silloin hyvältä ja aidolta. 10:33 ja nyt sitten pistähän Tero näyttöön, millaista on pohjalainen pullistelu. Keep it clean and keep it real. Keep it clean and keep it real. Koko tämän idean isä on entinen NBA-koripalloilija Bernard Harris. Annetaanpa penkun tiivistää, mitä hän halusi tällä tarinalla kertoa. I wanted to try to show young people what I believe and what I think. That the majority of top athletes are clean and drug-free. I believe that sports is a reflection of life. People are going to cheat in life. There's always going to be criminals. And I feel the same way about sports. There's always going to be some athletes that will try to cheat. Well, keep it clean and keep it real means that
If you're using drugs, you're cheating. That's not real. So that's why I say keep it clean and keep it real. Mieti ennen kuin hölmöä. Keep it clean and keep it real. Dopingin käyttö. Terve. I got it half, okay? Ai se loppu. Keep it clean and keep it clear. Keep it clean, keep it real. English or Finnish. Mitäs mä vedän tällaisen niinku keep it real and keep it clean. Can you help me here? So whatever you do, keep it clean and keep it real. Ha ha ha.